Sonera on vastuullinen kesäduunikampanjan pääyhteistyökumppaneita. Vastuullinen kesäduuni meillä Sonerassa tarkoittaa sitä, että olemme panostaneet siihen, että meillä tullaan viihtymään ja oppimaan paljon uutta. Kesätyöntekijät ovat meille tärkeitä, sillä he auttavat meitä oppimaan. He haastavat myös meitä kehittämään omaa tapaamme toimia. Haluamme osallistua tähän, koska haluamme omalta osaltamme vaikuttaa siihen, että nuori pääsee mukaan innostavaan työyhteisöön. Ja meillä on ihan ohjelma, joka mahdollistaa nuoren onnistumisen ja oppimisen tämän aikana. Työllistämme 350 nuorta kesän aikana, joista 30% jatkaa meillä. Tuu meille kesätöihin Soneralle, koska sä voit!